Partiolainen, tuo metsissämme viihtyvä vihreä veitikka. Partiolaishavaintoja on sadellut tänne studioon eri puolelta kaupunkia, niin vanhan kirkon puistosta kuin Sipoon korvesta. Väittävät partiolaisia havaitun jopa Vantaanjoessa. Emeritus-ornitologi Kauko Kotivalo Hyypänheimo. Joudummeko pohtimaan uudestaan partiolaisen määritelmää? Onko partiolainen maa- vai vesieläin? Niin. Partiolainen on varsinainen selviytyjä ja kykenee siksi valtaamaan elintilaa mitä mielenkiintoisimmista etulokeroista. Minkälaisia sitten ovat partiolaisten selviytymisstrategiat? Selviytyäkseen viikonlopun ylipartiolaiset kuuntelevat huolella ympäristöään. Partiolaiset hakevat ravintoa muun muassa hedelmälliseltä Sipoon vanhan kirkon alueelta. Erityisesti vihreästä asennestaan tunnetun Leko-Kekotus heimon erityisessä suosiossa on ravinnon lähdes koordinaateissa Brubölen tie 68. Ehtiäkseen ajoissa perille partiolaiset lähtevät jo aamuvarhaisella pesästään päästäkseen perille ravinnon lähteelle ennen keskipäivän hellettä. Kuten muutkin olennot, partiolaiset kommunikoivat monimutkaisen symbolijärjestelmän avulla, johon kuuluvat partiolaisen asuun kuuluvat tunnusvärit ja muodot. Erityisen vanhan ja heimonsa keskuudessa arvostetun partiolaisen tunnistaa sille ominaisesta kilinästä ja kalinasta. Uusimpien symbolien keksiminen tuntuu olevan partiolaisille eräänlainen yhteisöllinen riitti. Tosin viime aikoina symbolit ovat uudistuneet yllättävän hitaasti. Voidaankin olettaa, että nyt kun partiolaiset taas parveilevat, suunnittelevat he heimolleen Suomen partiolaisille uuden symbolin, eli logon, näin nuorisokielellä. Tämän uuden logon partiolaiset yleisöt toteuttavat vasta seuraavana iltana yöllisen pesäpaikkansa lähellä ympäristön suovista aineksista. Vai niin, vai niin. Tämä kuulostaa siltä, että tässä olisi varauduttava varsinaiseen partiolaisvyöryyn. Kehoitan siis teitäkin, hyvät katsojat, siirtymään sisätiloihin. Odotellessamme poliisin lisäohjeita voimme viihtyä kotikujan 4273 uusinnan äärellä. Olkaa hyvät!